Anteeksi, Gallup-kysymys ihan nopea. Tämmönen. Kyllä, joo. Pekka Jalava on lähdössä kiertueelle. Miltä tuntuu? En kyllä osaa kommentoida nyt yhtään. Okei. Hei, Gallup-kysymys ihan äsken. Gallup-kysymys. Gallup-kysymys ihan äsken. Pekka Jalava on lähdössä kiertueelle. Miltä tuntuu? Oletteko varannut jo liput? No en oo. Hei, Gallup-kysymys. Ei. Hei, kysymys. Gallup. Kysymys. Kysymys, Gallup. Ei. Anteeksi, Gallup-kysymys. Gallup-kysymys, herra. Pekka Jalava on lähdössä kiertueelle. Miltä tuntuu, hei? Gallup-kysymys, lyhyt. Pekka Jalava on lähdössä kiertueelle. Miltä tuntuu? Gallup-kysymys, lyhyt. Pekka Jalava... Hei, Gallup-kysymys. Pekka Jalava lähtee kiertueelle. Miltä tuntuu? Minulla on... Anteeksi, Gallup-kysymys. Pekka Jalava lähtee kiertueelle. Anteeksi, Pekka Jalava lähtee kiertueelle. Miltä tuntuu? Ei tunnu miltään. 8 mattaa Hei, repussa. Pekka Jalava on nyt lähdössä stand-up-kiertueelle. Miltä tuntuu? Eikö ole hienoa? Mikä Pekka Jalava on lähdössä stand-up-kiertueelle. 1 tähden ilta. Siis kiertueelle siis? Stand-up-kiertueelle. Kuka se on? Pekka Jalava. No Amerikassa yksi semmonen... Siellähän on yksi läskikomikko, joka ei tää oo mikään läski, tää on Pekka Jalava. Jätkä, joka liikkuu. Joo, ei tää on ihan normaali paino kaupungilla. Aata! Missä sillä on keikka? No siis yksi paikkakunnista on Tikkala, Turku, Tampere, Helsinki. Monia paikkakuntia. Mistä saa lippuja? Mistä saa lippuja? Pekka, mistä saa lippuja? En mä tiedä. Kattokaa pekkajalava.com. Niin siis, hän on Pekka Jalava.